Ja tervetuloa Väylällä podcastin pariin. Tässä jaksossa meillä on aiheena yrittäjyys ja käsitellään seuraavia aiheita, eli voiko nuori henkilö, voiko hän lähteä yrittäjäksi, kuka voi lähteä yrittäjäksi ja mitä ominaisuuksia yrittäjältä vaaditaan. Näihin aiheisiin paneudutaan tänään ja meillä on ilo ja kunnia saada vieraaksi Noora Fagerström. Tervetuloa. Kiitos. Ihan ekana ajattelin, että en lähde katsomaan Wikipediasta ja lukemaan, vaan saat itse kertoa, kuka on Noora. No, Noora on taustaltaan yrittäjä. Mä aina esittelen aina itseni, että olen yrittäjä. 24-vuotiaana lähtenyt yrittäjäksi, perustin Jungle Juice Barin. Ja siellä sitten toimitusjohtajana vähän vajaa 10 vuotta ja sen jälkeen tehnyt erilaisia startup-sijoituksia ja nyt sitten tämä viimeisin käynnissä oleva ura on kansanedustajuus. Mahtavaa. Ja sitten ehkä voin lisätä, että on aviomies kotona ja 3 lasta ja koira. Yes. Hienoa. Kerro Noora vähän tuosta alusta, että miten sä lähdit yrittäjäksi? No se on oikeastaan ollut niin kuin aina mulla semmoinen unelma tai semmoinen haaveammatti. Mä jo ihan pienen ajattelin, että mä haluan yrittäjäksi. Ja miksi? Niin sen takia, että mun setä, siis isäni veli, oli yrittäjä ja musta se oli jotenkin ihan äärettömän kiehtovaa. Oliko se niin kuin se oli kova jätkä? Se oli kova jätkä. Ja sitten siellä oli kaikki, se tunsi ihan hirveästi kaikkia ihmisiä, kertoi kaikista semmoisista tapahtumista, missä oli ollut. Ja sitten mä kysyin, että mitä se yrittäjä tekee? Sitten sä sanoit, sä voit tehdä, että sä ihan itse valita. Sitten mä oon se, wow! Mä haluan. Toi on mun juttu. Ton mä haluan kans. Ja sitten jotenkin se, että hän pystyy itse valitsemaan, että koska hän tekee töitä tai missä hän tekee töitä ja koska pitää vapaata ja lomaa. Ja mä oon se, että vitsi, mäkin haluan olla yrittäjä. Tota elämää mäkin haluan. Minkä ikään se suunnilleen oli? No mä oon ollut varmaan, tiedätkö, niin kuin 6 tai 7. Joo. Niin, ja sitten kun mä sitä seurasin kuitenkin niin kuin pidemmän aikaa, mutta mä ajattelin jotenkin, että vitsi, toi on niin kuin siistiä. Joo, siis mun ja totta kai Anskunkin eno on myös yrittäjä. Ja mä muistan nuoruudesta, me asuttiin niin kuin tällaisessa paritalossa. Ja hän asui siinä toisella puolella ja me toisella puolella. Ja hän oli silloin jo niin kuin rakennusalan yrittäjä ja mä ihmettelin silloin nappulana, mä olin alle kouluikäinen. Niin hänen autossa oli aina hirveästi papereita ja muistan niin kuin hattuhyllyllä oli puhelinluettelo. Kun on tietysti etitty numeroita ja näin, sellainen kellastunut puhelinluettelo, niin mä mietin, että mitähän toi kaveri niin kuin touhua, että hirveästi sillä on ainakin papereita tuolla. Mutta vähän samanlaista, että sit on niin kuin häntä seurannut ja näin. Joo, tässä oli vielä hauska, että mä en oikeasti edes tiennyt, mitä tämä mun setä tekee. Mä en niin ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Sillä on joku levyyhtiö ja sitten se teki kaikkien coolien artistien kanssa töitä. En mä tiedä, mitä se teki, mitä sen työtehtäviä kuuluu. Se vaan sanoo, että sä voit ihan itse valita. Sä voit sitten palkata niihin hommiin, mitä sä et itse halua tehdä. Mä joo, toi on mun juttu. No, miten se sitten lähti tästä pienestä 6V-Noorasta niin kasvamaan? No sitten se juurtui aika syvälle se ajatus ja sitten niin kuin totta kai matkan varrella muuttunut mieli monta kertaa, että mihin mä lähden yrittäjäksi. Ja sitten kun valitsin lukiota, niin mä ajattelin, että musta tulee lääkäri. Että mä olin jotenkin aina ajatellut, että mä haluan auttaa ihmisiä. Että mä haluan lääkäriksi, mutta että lääkäriyrittäjä. Että se on niin kuin koko aika tavallaan ollut siellä. No sitten kun lukiossa alkoi vähän kiinnostaa pojat ja alkoi kiinnostaa vähän kotipileet ja näin edespäin, niin siinä sitten mä olin ehkä vuoden verran, mulla oli pitkä matikka, pitkä fysiikka, pitkä kemia ja latina. Ja sitten mä totesin, että en mä jaksa tätä lukemista, että mä keksin joku toisen. Ja sitten mä ajattelin, että ehkä musta voisi tulla niin kuin liikunnan alayrittäjä, että mä tykkään liikkua monipuolisesti ja sillä syödä hyvin, niin mä ajattelin, että ehkä se sitten voisi olla se. Ja sitten en päässyt Vierumäen näitä testejä läpi, mutta mä siis valittu, hain sinne ammattikorkeakouluun. En päässyt läpi, mä ajattelin, että en mä rupea miskään liikunnalla yrittäisikään. Ei se ollutkaan mun juttu. Ei se ollutkaan mun juttu. Sitten mä mietin, että mikähän se voisi olla. Sitten mä olin monessa eri ravintolassa ja kahvilassa töissä. Mä ajattelin, että tämähän voisi olla itse asiassa tosi kiva. No, mutta sitten oli tällainen, että mä olin siis entisen poikaystäväni kanssa Dubaissa. Ja siellä oli tämmöiset festivaalit tai markkinat. Ja mä näin jo kaukaa sellaisen värikkään kioskin, missä niinku blenderi huusi, siellä oli hirveästi hedelmiä esillä ja jotenkin tosi värikäs ja siellä oli hirveä jono. Sitten mä katsoin, että mikä tää on, että wow. Ja sitten sä sait
otettu proteiinismootin, missä oli tuoreita hedelmiä, tuoreita marjoja ja sitten se vielä niin kuin maistui hyvälle. Ja siihen aikaan itse, kun tuli just treenattua aika paljon ja juotua tällaisia erittäin pahamakuisia palautusjuomia, mitä sheikattiin. Kyllä. Aivan hirveitä. Ja sitten kun mä sain tämän käteen, niin mä ajattelin, ei vitsi, se on tää. Et nyt mä Nyt mä tiedän. Ja sitten mä astin blenderin kotiin. Ja sitten ajattelin, että ehkä mä sellaisen joskus voisin perustaa. Mutta sitten siitä meni itse asiassa vielä useampi vuosi. Mä menin sitten, pääsin tonne Haakahelian ammattikorkeakouluun tradenomi-linjalle ja siellä oli tämmöinen yrittäjäpolku. No sitten kun siellä yrittäjäpolkua opiskelevat, niin oli yhtä innokkaita kuin minäkin, niin mehän keksittiin vaikka mitä muitakin liikeideoita. Niin sitten mä vähän niin kuin unohdin sen smoothie-baarin. Mä ajattelin, että mitä kaikkea vielä voisi kehittää. Meillä oli radiokanava. Meillä oli vaatebisnes, siis ideatasolla, vaatebisnes, susiravintola, yökerho, kuntosali ja siis vaikka mitä. Ja sitten mä jotenkin niin vähän hukuin siihen, että nyt mä en tiedä mitä mä haluan. Mutta sitten me mentiin nykyisen aviomieheni kanssa, lähdettiin reissuun ja mentiin Singaporen lentokentälle. Meillä oli välilasku siellä ja mä näin tämän samaisen, minkä mä olin nähnyt siellä Dubaissa. Ja mä näin sen jo kaukaa. Sitten mä ajattelin, että ei hitsi, mitä mä olin unohtanut tämän. Että tässähän se on. Kun mä tiesin, että mä haluan yrittäjäksi, mutta mä en vaan niin tiennyt, että mikä se voisi olla se juttu. Ja sitten kun me mentiin siihen kioskille ostamaan smoothit, niin mä sanoin miehelleni, että kuule, tää se on. Tämän mä perustan. Sitten se on ihan hito hyvä idea, että perusta vaan. Sitten mä kerroin, että tämmöisen mä itse asiassa aikaisemmin nähnyt. Ja sen takia mä oon itse asiassa ostanutkin sen blenderin. Ja sen takia mä oon ostanutkin itse asiassa ne kaikki reseptikirjat. Mutta tää oli vaan jotenkin unohtunut. Sitten se on, että no niin hyvä, että aloita heti. Ja sitten mulla oli vuosi vielä kouluun jäljellä. Ammattikorkeakouluun, niin sen vuoden aikana mä tein siis liiketoimintasuunnitelman, mä tein niin paljon töitä kuin mä pystyn. Mulla oli 5 eri työtä. Mä ajattelin, että mä niin säästän niin paljon kuin mä pystyn, että tää tulee mulle maksaa. Tää ei ilmaiseksi saa, että nyt mä tarvin niin pääomia. Ja sitten mä tiesin, että mulla on niin se vuosi siinä aikaa. Sitten kun se vuosi oli mennyt, koulu valmis ja paperit kädessä ja sitten, en muistakaan, ei siitä nyt varmaan viikkoa pidempään mennyt tai jotain sellaista, niin mä marssin sitten patentti- ja rekisterihallituksen tai sinne virastoon. Silloin vielä oli virastot, ja käytiin täyttää ne paperit ja käytiin maksamassa 2500 €. Sitten mä olin niin ylpeä, kun mä olin maksanut sen 2500 €. Ja se oli mulla ei ollut mitään valmiina muuta kuin se liiketoimintasuunnitelma. Mutta mä ajattelin, että sit mä oon niinku tehnyt sen, että nyt mä oon perustanut yrityksen. Että nyt mä en enää voi perääntyä. Sitten mä lähdin, tiedättekö, niin iso hymy kasvoilla ja ai vitsi, mä olin ylpeä itsestäni. Ja puolisen vuotta sitten kehiteltiin konseptiin, mutta mulle se oli vaan sellainen henkinen, että mä tarviin sen Y-tunnuksen. Että sit mä voin sanoa, että nyt mä oon yrittäjä, nyt tästä eteenpäin mä niin satsaan tähän. Kyllä. Niin, varmaan niin kuin sama asia kuin monessa muussakin asiassa, että sä voit sitä pallotella vaikka koko loppuelämässä, mutta tärkeintä on se, että sä aloitat. Just näin. Ja sit se lähtee vasta niin kuin konkreettisesti liikkeelle. Kyllä. Ja sitten kun sen päätöksen on tavallaan just tehnyt. niin. Toki niin kuin hyvä esimerkki siitä, että suinpäin ei ehkä kannata lähteä mihinkään, vaan taas sen niin kuin hautua sen idean, että mikä se nyt olisi se oma juttu. Kyllä. Koska kaikille ei ehkä sitä välttämättä ole aina heti kirkkaana mielessä. No ei olekaan, eikä siis mä ajattelen niinkin, että ei tarvitse edes olla valmista. Eihän niin kuin maailma ei ole koskaan valmis. Mikään ei niin kuin ole valmista. Et sitä pitää koko ajan kehittää ja viedä eteenpäin, mutta jostain täytyy aloittaa. Ja joo, et ei suinpäin, että täytyyhän niin kuin jonkinlainen hahmotelma olla tai suunnitelma. Mutta se niin kuin elää siinä matkan varrella. Niin ja sitten tavallaan toi, mitä sä sanoit, että se saattaa tulla jo jossain vaiheessa, mutta sitten se jää vähän niin kuin taka-alalle ja sitten se yhtäkkiä taas, että hei, tämähän se oli, mitä mun piti tehdä. Ja sitten kun tässäkin oli se, että mä olin kuitenkin niin kuin 2 vuotta ollut jo siellä yrittäjäpolulla tämä tradenomikoulu, ja mä tiesin, että mä haluan yrittäjäksi, mutta sitten kun niitä ideoita alkoi tulee niin paljon, niin mä jopa vähän ahdistin, että mä en tiedä, mitä mä haluan. Että mä haluan olla yrittäjä, mutta mä en tiedä, mitä mä haluan. Ja tämä on itse asiassa aika monelle nuorelle, kenen kanssa mä juttelen, ketkä haluaa yrittäjäksi. Sä että mistä mä aloitan, kun mulla ei edes ole ideaa. Sitten mä sanoin, että ei se haittaa, että se voi tulla. Että jos sä tiedät sisimmässä, että sä haluat yrittäjäksi, niin kokeile niin kuin tehdä erilaisia juttuja mahdollisimman laajasti. Et ei kannata mennä sillä, että mä oon ensimmäisessä kesätyöpaikassa niin kuin 10 vuotta, vaan kokeile erilaisia töitä, kokeile erilaisia aloja, sit sä näet, missä tykkäät. Nimenomaan toi ehkä, että niinku kokeilee niitä, ei pelkää sitä tavallaan niinku mennä eri paikkoihin töihin. Ja sit sä näet, että miten ne erilaiset yritykset toimii ja minkälainen se kulttuuri siellä on. Ja
vähän niin kuin sen kautta, että no, mitä mä tekisin toisin. Jos tämä olisi mun yritys, mitä mä tekisin toisin, miten mä saisin tästä paremman. Kyllä, just näin. Ja sitten sekin, että sittenhän sä opit siihen tavallaan tuntemaan erilaisia järjestelmiä ja niin kuin, että miten maailma toimii. Niin ja mikäkin vaatii. Niin. Et ei ole kaikki niin tavallaan yksinkertaista. Niin. Joo. Kun se yleensä siinä paperilla näyttää, että no eihän tämä ole muuta kuin lähdetään tekemään. Niin, mutta sitten itse asiassa tästäkin täytyy sen verran sanoa, että sitten mäkin olin tehnyt paljon myyntityötä. Silloin kun tein näitä montaa eri työtä, niin mulla oli siis mä olin tämmöinen mikä myyntiesittelijä, promoottori, mikä titteli nyt olikaan, mutta siis monelle eri brändille ja yritykselle tein myyntiä. Ja olin mielestäni siinä hyvä. Mä olin semmoinen, että no niin ja tänne ja oli hirveän semmoinen iloinen ja oikein remseä ja sain hyvin kauppaa. Mutta sitten kun tuli se päivä, kun mä olin itse siellä mun omassa yrityksessä töissä yksin, kun avajaisissa tietenkin meitä oli useampi, sitten kun mä olin yksin siinä, niin mä ajattelin, että tästä ei tule niinku mitään. Että mä oon tosi huono tässä. Mä tein vielä siis maistiaisia, smoothie-maistiaisia, sellaisia niinku, pieniä maistiaisia. Laitoin ne tarjottimelle ja menin sitten siihen kioskin ulkopuolelle. Mulla oli se tarjotin tässä kädessä ja mä en tiedäkö osannut sanoa mitään. Mä olin ihan hiljaa. Sitten mä mietin, että mitä mä niinku sanon. Että voiko mä sanoa, että tämä on maailman paras smoothie, koska mä olin oikeasti sitä mieltä. Mutta en mä kehtaa, koska sitten kun ne kysyivät, että kuka tämän on kehittänyt, niin en mä kehtaa sanoa, että se on minä. Että eihän mä niinku tätä kehtaa tehdä. Ja sitten mä niinku olin hiljaa. Sitten mä päätin, että tälle täytyy tehdä jotain, että miten mä uskallan sanoa mun asiakkaille ja kertoa omasta yrityksestäni. Tietenkin mä harjoittelin peili edessä. Mä harjoittelin mun ilmeitä. Kyllä. Mä harjoittelin, että miten mä katon ja mikä hymyy ja sitten mä aloin testaamaan, että miten eri ihmisille toimii erilainen, joo, että miten pitää myydä vaikka vanhemmalle rouvalle tai sitten lapselle tai näin. Niin sitten mä niinku aloin harjoittelee. Mutta sekin oli jotenkin semmoinen, että se niinku tavallaan iski siinä tilanteessa, että miten mä niinku osaan myydä mun omaa tuotetta. Mutta on varmaan tämä suomalainen, että en osaa, mä en kehtaa ja mä en itseäni viitsi tässä niinku nostaa jalustalle, vaikka tavallaan nimenomaan pitäisi nostaa jalustalle. Mutta anna olla, kun on jonkun toisen tuote, niin sä voit sitä hypettää vaikka kuinka paljon. Joo, niin on. Ja sitten ehkä siinä oli vähän semmoinen tietynlainen niin kuin epäonnistumisenkin pelko, että jos joku maistaa ja sanoo, että se on pahaa, niin loukkaannut siitä. Niin. Just näin. Tai sitten jos niin kuin sanoo jotain negatiivista, että miten tämä tällainen ja onpas tämä hassun näköinen. Siis kaikkea ajatuksia tuli mieleen. Mä en osannut sanoa mitään. Niin, kyllä. Joo. Ja sitten tämäkin just tästä tavallaan, niin kuin, että sit kun sä lähdet tekemään sitä omaa juttua, että sitä pitäisi myydä, niin moni yrittäjä, ketkä on alkuvaiheessa, niin ne ajattelee, että kun ne laittaa yhden lehtimainoksen, niin kuin johonkin, se riittää. Tai ostaa jonkun maksetun somepostaus jonkun jutun, niin ei muuten riitä. Siis hitsi siinä saa tehdä paljon töitä, että sä saat edes niitä ensimmäisiä asiakkaita. Just näin. Niin ja olla valmis niin kuin siihen, varmaan siihen työntekoon, mitä se alussa vaatii. Kyllä. Että sä saat sen sun jutun tavallaan näkyväksi. Ja sitten kun sä saat sen ekan asiakkaan, niin mä oon aina pitänyt sitä, että se on se tärkein juttu. Että miten mä tämän nimenomaan hoidan. Varmaan sulla oli siinä, kun sä menit sen tarjottimen kanssa, vähän sama juttu, että no nyt nämä on tässä nämä asiakkaat, että nyt tätä ei saa ryssiä tavallaan saman tien. Ja sitten siinä on se ylpeys, että tämä on mun juttu, mä haluan tehdä tämän hyvin. Kyllä. Kyllä, ja sittenhän se on aina hirveän helppo neuvoa, niin kun kun meillekin tuli työntekijöitä. Mä olin aina tosi hyvä neuvoa, niin että mä kerron, miten se pitäisi mennä. Niin. Sitten mä menin itse siihen, mä ajattelin, mitähän mä nyt tässä sitten sanoisin. Nimenomaan, just näin. Joo. No hei, tässä mentiinkin vähän jo tähän seuraavaan kysymykseen, mutta mitkä on tärkeimmät ominaisuudet yrittäjälle, kuka nyt voisi olla menestynyt? On nyt sitten nuori tai vanha? Hei. No kyllä mä sanoisin niin, että pitää osaa myydä sitä omaa tuotetta. Et siitä täytyy olla niin ylpeä, että sä pystyt myymään sitä niin kuin ihan kaikissa tilanteissa. Toki riippuu alasta paljon ja siitä niin kuin kohderyhmästä, mutta kyllä niin kuin usein mä oon törmännyt siihen, että minkä takia niin kuin yritykset ei menesty tai ne ei kasva, niin ne yrittäjät ei niin kuin myy riittävästi. Niin ja onko siinä niin kuin taustalla myös sit se, että ei tavallaan myös luoteta siihen omaan juttuun niin kuin tarpeeksi? Niin, voi olla. Et tavallaan täytyyhän sun itse olla tosi vakuuttunut siitä, mitä sä niin kuin myyt tai mikä on se sun juttu. Kyllä. Jotta sä sit niin kuin sitä sanomaa ikään kuin viet niin kuin eteenpäin. Kyllä.
Ja siis voihan olla niinkin, että jos ei itse ole hyvä myymään, niin eihän siihen sitten kannata käyttää aikaa, mutta sitten ainakin pitää olla työntekijöitä, joille sä pystyt sen kertomaan. Mutta se on jotenkin aika usein törmää siihen, että niinku ajatellaan, että se tulisi niinku jotenkin paljon helpommalla. Että monet yrittäjät, ketä itsekin just mentoroin, niin on silleen, että vitsi, että mä joudun tekemään niinku ihan hirveästi töitä sen eteen, että mä saan niinku 1 000 € myyntiin. Mä sanon, no niinpä, että sitä se on. Mutta ei muuta kuin sillai siihen hommaan kiinni ja tossua toisen eteen. Niin, tossua toisen eteen, että pakko se on niinku siihen vaan mennä mukaan. Ja sitten ehkä niinku mitä muita ominaisuuksia tarvii, niin kyllähän pitää olla valmis tekemään aika paljon töitä. Ja siis joutuu tekemään tosi paljon, että saa ehkä tosi vähän. Mutta siis se semmoinen, että sä joudut oikeasti laittaa siihen ihan älyttömästi aikaa kiinni ja resursseja ja tavallaan se vaan täytyy tiedostaa, että varsinkin niin kuin alkuvaiheessa, ennen kuin se lähtee, niin kyllä siihen joutuu niin kuin tosi paljon laittaa kiinni. Mutta sitten ehkä yksi tärkeimmistä niin on se, että pitää uskaltaa kysyä apua. Ellet sä niin kuin oikeasti niin kuin ammattilainen siinä jutussa, mitä sä teet, jos sä oot vaikka aikaisemmin jollain töissä ja sä teet asiantuntijapalvelua ja sä saat suoraan otettua ne sun asiakkaat sinne. Se on niin kuin varmaan vähän erilainen keissi, mutta noin muuten niin kyllä niin kuin mielestäni hyvän yrittäjän piirteisiin kuuluu se, että uskaltaa kysyä apua. Joo, kyllä. Et kaikesta ei todellakaan tarvitse selviytyä yksin. Ja itse asiassa monet asiat tulee paljon helpommalla. No just näin. Mä oon soittanut meidän kilpailijoille, että minkälaisia järjestelmiä ne käyttää, minkälaisia bonuksia tai bonusrakennelmia niillä on työntekijöille, minkälaisia muita haasteita, olisiko jotain vinkkejä. Ja osa vastaa, osa ei. Mutta tänä päivänä enemmän ja enemmän mun mielestä ihmiset haluaa auttaa. Kyllä. Että jos joku kysyy jotain, niin kyllä se yleensä haluaa auttaa. Se niinku kysyjä tai kysyminen ei maksa mitään. Ei niin. Et niinku tavallaan se on taas siitä rohkeudestakin, että lähde kyselemään tonne, että mitä sä, niinku, miten sä teet tämän, miten sä tekisit. Ja sitten otat siitä ne omat jutut. Just näin. Ja tavallaan, että siihen tulee myös se verkostoituminen. Niin tulee. Mikä on ihan niin kuin mitä mä ajattelen, että on tosi tärkeää, että on niitä verkostoja. Ne on myös niitä tukipilareita tavallaan siinä, kun sä oot aika yksin, varsinkin jos on yksinyrittäjä. Niin sitä kauttahan ne saa niitä verkostoja, luo niitä verkostoja, kun vaan rohkeasti kysyy. Kyllä. Ja tavallaan se voi löytyä se apukin niin, että sä vaan kysyt niinku, tavallaan, että mulla on tällainen yritys ja tällainen idea, ja miten sä teet, niin kuin, miten sä tekisit tällaisen homman. Ja siinä saattaa joku kaveri niin kuin innostua, että hei, siisti idea, että voinko mä lähteä niin kuin mukaan sun kanssa tekemään tuota, että mä voin jeesaa ja lähdetään. Kyllä. Niin sitä kauttahan niitä tulee. Niin tulee. Ja sitten tämäkin, että musta tuntuu, että me ollaan enenevissä määrin menty myös siihen, että jos on jotain kahdenvälisiä keskusteluita ja sitten sillä, että vitsi, että mä oon vähän, niin kuin, mulla on vähän nyt haasteita tämän kanssa, mä en nyt oikein tiedä, mitähän mun kannattaisi tehdä. Sillä, että no itse mä en osaa auttaa, mutta mä tiedän muuten yhden, kuka voisi auttaa. Että ootas, mä lähetän sen numeron sulle. Kyllä. Että tätäkin on mun mielestä niin kuin tullut enemmän. Välikysymyksenä, kuinka paljon näet, että niin kuin tämä nykymaailma, sosiaalinen media ja nämä, niin vääristää sitä, että paljon sen yrittäjän tarvii siinä alussa tehdä töitä. Kun jos sä katsot nyt vaikka Instagramia, niin siellähän on, että joo, että mä mainoksia, että mä viikossa sain vaikka 200 tonnia nyt yhtäkkiä. Tekemällä vaan näitä klik ja that's it. No siinä mielessä mun mielestä se on vääristänyt, että tänä päivänä myydään ihan älyttömän paljon näitä kaikkia nettivalmennuksia, siis ihan niin kuin jokaiseen asiaan myydään nettivalmennuksia. Ja no nämä treenijutut, ne on erikseen, koska kyllä ihminen tietää, että miten se oikeasti tekee aika paljon töitä senkin eteen, että sä niin kuin pääset tiettyyn kuntoon. Mutta sitten ehkä tällaiset, että hei, että mä autan sua sun myynnissä ja sä niin kuin 10-kertaistat sun liikevaihdon, niin se kuulostaa tosi helpolle. Ja varmaan siellä on jotain semmoisia vinkkejä, mitkä niin kuin onkin tosi hyödyllisiä, mutta se ehkä mun mielestä antaa vähän liian ruususen kuvan. Tietenkin riippuu siitä palvelusta ja siitä, että jos et saa koskaan mitään markkinoinut ja sit sä satsaat vaikka 10 000 markkinointiin, niin kyllä sä varmaan saatkin sit 10 kertaa enemmän asiakkaita. Riippuu niinku tilanteesta. Joo. Niin. Mutta tollain niinku muuten, niin kyllä mä ajattelen välillä just, jällekin aika paljon, kun törmään niihin, että ei vitsi tää taas, voitteko nyt luvata tollasta oikeasti. Niin on aika rohkeita lupauksia, mitä siellä niinku sanotaan. Joo, niin sitten se jotenkin ajattelee, että no niin, että se on niin helppoa sitten. Että ehkä Suomessa muutenkin, niin mun mielestä meillä on liian vähän niin kuin tämmöisiä
yritys- tai yrittäjätarinoita, joita nostettaisiin niin kuin hyvällä ylöspäin. Että joo, niin kuin joku Voltti ja nämä, mutta siis ne on sitten taas ihan omassa sarjassaan. Niin, että pitäisi olla jostain tämmöisestä, kuka on lähtenyt niin kuin yksin yrittäjänä ja nyt on ehkä 5 työntekijää ja on muuten ihan kiva tilanne ja siis niin kuin semmoinen kannustaisi. Että ei ne tarvitse olla aina näitä niin kuin megatarinoita. Just näin. Niin ja ehkä myös sellainen tarina, että niin kuin on lähtenyt yrittäjäksi, eka yritys ei vaikka onnistunut, mutta toka onnistui tavallaan just sitten, näin. että ei kannata ehkä luovuttaa heti. Kyllä, just näin. Ja ehkä jotenkin siis tämä niinku suomalaisten asenne muutenkin yrittäjyyttä kohtaan, niin onhan me niinku ihan hirveästi tekemistä. Kyllä. Edelleenkin suomalaiset pitää hyväksytympänä tapana vaurastua niin lottovoittoa kuin yrittämisellä rikastumista tai vaurastumista. Ja varsinkin semmoinen, että pienyrittäjä on tavallaan lähtenyt nollasta ja hän menestyy ja sitten hän niin kuin vaikka nostaa osinkoja tai myy yrityksen ja hän saa siitä omaisuuden, niin se on jotenkin silleen, että mutta se on nyt siis, että tavallaan heti se on niin kuin negatiivinen leima. Niin no. Joo, ja siis tässä on se, että jos ajatellaan niin kuin ihan yksinyrittäjiä, ketkä tekee paljon töitä ja ei juurikaan pidä lomaa ja niin kuin jotenkin niin kärsii tietyllä tavalla siitä niin kuin liiallisesta työnteosta, niin niitä arvostetaan. Että okei joo, ja ne ei koskaan voi pitää lomia, tai siis, että niillä ei ole ketään välttämättä tuuraajaakaan. Ne tekee kyllä hienoa työtä. Mutta sitten, kun nostat ensimmäiset osingot, niin se on muuten. Sitten oot paha. Sitten oot yleensä vienyt työntekijöiden selkänahasta, jotain koiruuksia, kyllä joo. Että siellä on sitten aina tulee näitä, jaha, toi ei ole muuten rehellistä toimintaa. Niin tämäkin jotenkin ihan niin kuin sairasta. Että sitten just tämä, että arvostetaan enemmän sitä niin kuin tuuripelillä saavutettua vaurastumista kuin kovalla työllä. Niin tämä jotenkin meidän pitäisi tätä saada muutettua. Joo. No hei, me ollaan Väylällä podissa, ollaan Nuorten Väylä ja tuotetaan lastensuojelun sijaishuollon palvelua, niin onko Noora sulla jotain kosketuspintaa lastensuojelusta? No mulla on sen verran että mulla on niinku ystäviä, jotka on alalla ja tiedän, että yksi ystäväni perustikin sellaisen tämmöisen toimipisteen ja sitä niinku siinä sivussa seurannut, mutta ei muuten. Joo. Minkälainen niinku kuva sulla on lastensuojelusta ylipäätään? No kyllä ainakin niin kuin, yksi ystäväni, joka niin kuin päättää näistä kaikista huostaanotoista siis yhdellä alueella, niin kyllä se siis, ei se tietenkään mitään tarkkaa voi kertoa, mutta sanoo vaan, että tänään oli kyllä taas niin, että voi että sentään apua, että oli kyllä niin jotenkin ihan kauheata ja nyt hän joutuu tässä vähän niin kuin sulattelemaan tätä. Ja sitten mä niin kuin ajattelen, että siellä on oikeasti varmaan niin kuin aika pahojakin tilanteita välillä, mutta sitten se, että hyvä, että ne tulee ilmi, että nämä lapset saa sitten niin kuin semmoista tarvitsemaansa tukea ja apua. Että kyllähän se on ihan hirveetä siis lapselle, jos sillä on niin kuin huono olla kotona. Mullakin oli, itse kotoisin tuolta Itä-Helsingistä ja siellä sitten osa ystävistä, niillä oli aika huonot kotiolot. Tosi huonot oikeasti. Mutta kukaan ei jotenkin niinku puuttunut siihen silloin, ei tehty mitään ilmoituksia, mutta siis vanhemmat aivan ympäripäissään niinku joka päivä ja ihan siis niinku aivan kauheata. Joskus mä muistan, mäkin olin yhdellä ystävälleni kylässä ja sitten sen isä sai jotkut hirveät raivarit. Me jouduttiin siis menee ikkunan kautta ulos. Mulla jäi kaikki kengät ja kaikki sinne. Niin ja siis se oli ihan hirveä, että se hakkasi jollain vasaralla vai millähän se hakkasi sitä ovea ja sitten me niin lähdettiin sieltä. Mä ajattelin, että tästä niin ei oikeasti voi käydä hyvin. Niin sitten tavallaan, että tossakin tilanteessa muistan, menin vielä kotiin, mä sanoin äidille, että miksei noille tehdä jotain. Niillä oli vielä monta lasta. Ja sitten kun se oli lähes päivittäistä, mä sanoin, että miksei kukaan voi puuttua tuollaiset, eihän se voi elää siellä ne lapset. Niin. Mutta joo, silloin ei puututtu, että tänä päivänä niin onneksi helpommin. Mutta jotenkin mä ajattelen niin, että kyllä niin lapsella täytyy olla turvallinen paikka. Et jos ei se ole oma koti, niin joku sellainen, missä se on turvassa. Kyllä. Ja näinhän sitä sanotaan, että lapselle riittää, kun hänellä on edessä yksi turvallinen aikuinen. Kyllä. Juuri näin. Mutta sitten taas ehkä sit hyviäkin juttuja, että sit joidenkin kanssa, kenen kanssa on jutellut, ketkä on ollut lasten, otettu vaikka lasten kotiin ja sitten omat vanhemmat ei juurikaan enää tekemisissä, niin kyllä sit niitäkin tarinoita sillain, että siellä on hyviäkin.
Siis sehän on niin kaikista mahtavin homma, että tavallaan ne huonot olot ja traumat on saatu niin kuin jollain tasolla käsiteltyä nyt esimerkiksi lastensuojelulaitoksessa sitten, jos on ollut sijoitettuna. Ja siitä on niin kuin seurannutkin jotain hyvää. Niillähän on hirveän iso voimavara tavallaan. Ei ne, sellainen nuori ihminen, niin se ei välttämättä hätkähdä ihan pienestä enää. Esimerkiksi nyt, jos sitä ajattelisi, että lähtee yrittäjäksi, niin sehän voi olla ihan älytön tykki niin kuin painaa tuolla noin. Kyllä. Et jos joku sille sanoo, että hei, toi on vaikka tosi huono toi sun tuote, niin ihan sama. Seuraava. Niin, kyllä. Et ne ei niinku ota sit niin itteensä. Niin, ja onhan ne on meille myös niitä meidän onnistumisia, kun joku meidän nuorista saa vaikka koulun suoritettua tai työllistyy johonkin tai saa oppisopimuspaikan, niin kyllä mä ajattelen, että ne on niitä meidän onnistumisia. Kyllä. Et sieltä myös niin kuin kiinnittyy yhteiskuntaan. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti nämä niin kuin ohjaajille tai sitten yksiköihin tai jopa meille tulevat soitot, niin kuin, että hei, kiitos. Moro, että miten menee, että kiitti, että nyt mulla on duuni ja on likkakaveri tai poikakaveri ja asutaan tuossa kimpas ja kaikki näyttää ihan ok. Niin ne on silleen, että hei jes. Onpa kiva. Niin. Ja sitten varmaan niin kuin monesti noissakin tilanteissa niin on niin, että se niin kuin kotona on jotain häikkää. Että lapsi alkaa oireilemaan tai käyttäytyy tai nuori. Mutta mitä mä oon ymmärtänyt, niin ei se ole myöskään aina niin. Että kyllä välillä että vanhemmat joutuu itse tekemään ilmoituksen, että mä en saa tätä mun lasta kuriin. Että voihan olla, että totta kai se nyt jostain johtuu, mutta onko se ollut että liian vapaat rajat tai jotenkin, että ei ole annettu tai tarpeeksi huomiota. Että jotenkinhan se sitten niin kuin sillain tulee, mutta välillä niin vanhemmat joutuu itsekin, että mä en niin pärjää tämän kanssa, mä en halua, että tämä lapsi menee pilalle, että auttakaa mua. Hei, se on just näin ja tavallaan, että sehän on myös se meidän yksi niin kuin missio, että eihän se lastensuojelu ole mitenkään, ei sen tarvitse olla mitenkään negatiivinen asia, että kun sehän helposti, kun lastensuojelu sanana jo, niin se ihmisten mieleen tulee hyvin negatiivinen mielikuva, niin tavallaan se, että se voi myös olla niin kuin hyvää ja se onkin hyvää, että ei välttämättä aina niin, että se on pelkkää pahaa. Niin ja varmaan sitten toikin, että miten se lapsi tai nuori kokee, niin ajatteleeko se just niin, että jos se joskus sit mainitsee, että se on ollut vaikka lasten kodissa tai otettu huostaan, niin että jääkö sille sitten sellainen niin kuin leima, onko se niin kuin huono asia vai onko se sitten, miten suhtautuu? Miten me suhtaudutaan siihen, että mitä väliä sillä tavallaan on, että missä sä oot ollut tai mistä sä oot tullut. Että ihan samanlaisia niin kuin niitä voi olla vaikka tässä yritysmaailmassakin, että meillä tulee niinku haasteongelma. Ja sittenhän me ratkotaan se ongelma jotenkin ja sitten me päästään eteenpäin. Kyllä. Niin tavallaan niinku yksinkertaistettuna sama asia, että jollain nuorella on ongelma ja meidän pitää nyt pureutua niihin juurisyihin, että miksi meillä on se ongelma. Kyllä. Ja sitten päästä korjaa sitä ja sitten me päästään eteenpäin. Tämä, mitä tässä nyt on välillä tapahtunut, niin mitäs merkitystä sillä sinänsä on, että missä sä oot ollut tai käynyt, jos se ongelma on niinku saatu korjattua. Just näin. Sitten jatketaan tätä elämää eteenpäin. Niin. Mutta mä en tiedä, tai siis niinku just, te tietenkin tiedätte, kun te ootte alalla, mutta että mä en tiedä, mikä osuus lapsista, jotka joutuu vaikka, tai otetaan sijoitukseen, että miten todennäköistä on, että he pääsevät niin kuin normaaliin elämään ja siis työelämään ja saa koulut valmiiksi. Että tavallaan sitäkin. No prosentuaalisesti sehän on pieni osuus. Niin just näin. Niin. Ihan sellaista niin kuin faktista prosenttia en niin kuin viitti, enkä uskallakaan sanoa, mutta että kuitenkin vähemmistö. Niin just, joo. Se on. Mutta ajattelen kyllä kans ihan samalla lailla, että ei se ole niin mustavalkoista, että se on aina niin kuin, että no niin vanhemmissa on tavallaan se vika, jos nyt voi lainausmerkeissä näin sanoa, mutta että se on moninainen ja monisyinen, että minkä takia sit nuori tai lapsi siihen päädytään, että sijoitetaan. Niin ja sehän nyt on ehkä niinku sellainen, mikä kannattaisi jopa keskittyä siihen prosenttiin. Että miten me saadaan sitä prosenttia niin kuin käännettyä vaikka toisinpäin. Just näin. Mistä kaikki johtuu. Tietysti ne on erilaisia tapauksia jokainen, mutta että mitä keinoja niin kuin
meidän pitää tuoda tuohon lastensuojeluun lisää, että me saadaan käännettyä ne toisinpäin. Kyllä. Miten me päästään helpommin tähän yhteiskuntaan kiinni, työntekoon kiinni. Kyllä. Ja mahdolliseen yrittäjyyteen kiinni ja just nämä leimat, niin neveksi ja näin poispäin. Koulutusmahdollisuudet ynnä muut. Niin kyllä, niinpä. Okei, mennään takaisin tähän yrityshommaan enemmän. Mutta oli mielenkiintoinen ja tähän liittyy, tai siis aika paljonkin tulee kaikkia ajatuksia ja semmoisia kysymyksiä mieleen. Mutta. Ehkä vähän tähän liittyen, mitä juteltiin, mutta onko sun mielestä kaikilla ihmisillä tässä yhteiskunnassa niin mahdollisuus alkaa yrittäjäksi? No mä sanoisin, että mahdollisuus mä näen, että on. Et Suomessa oikeasti siis yrityksen perustaminen ja että sä niin kun lähdet yrittäjäksi, niin se on aika helppoa verrattuna moneen muuhun maahan. Että se on niin hirveästi enemmän byrokratiaa. Et Suomessa se on, että sä ilmoitat, nykyään sä saat tehtyä sen netissä, että kyllä sä pystyt lähteä. Mutta se, että onko kaikilla niin kuin mahdollisuutta tai kykyä niin kuin kehittää sitä tai tehdä sitä toimintaa, niin mun mielestä ei. Että se kuitenkin, ja mä en edes suosittele kaikille yrittämistä, se ei niin kuin oikeasti sovi kaikille. Joo, eikä kaikki voi tavallaan yrittäjiä ollakaan, koska kukas sitten niin kuin... Niin, tai voi olla, jos mennään siihen, että kaikki toimii tämmöisenä kevyt yrittäjänä niin, semmoisena. Mutta kyllä mä niin kuin sen, että kaikki pystyy perustaa, mutta pystyykö kaikki pyörittää sitä, onko siihen kaikilla samanlaiset mahdollisuudet, niin ei. Ja varmaan se monesti tuleekin siinä kohtaa, että jos on niinku ajatellut, että no hei, mäkin haluan yrittäjäksi, mutta sitten sä selvität, että mitä kaikkea se vaatii, niin sitten saattaa tulla itselleen jo sellainen, että hei, ehkä mulle on niinku parempi, että mä oon vaan työntekijä. Niin, kyllä. Ja monelle on edelleenkin tänä päivänä, että vaikka ne olisi ollutkin yrittäjänä, niin meillä on todella paljon tietoa saatavilla, mutta se on niin pirstaloitunut, että mistä sä oikeasti tiedät, mitä kaikkia rahoitusmahdollisuuksia sulla on, mistä sä tiedät, mitkä on kaikista parhaimmat järjestelmät sun toiminnalle ja niin kuin elyt ja avit ja kaikki. Kyllä, rahoitus, niin. Ja siis vaikka jotkut elyt ja avitkin, niin vaikka on sama lainsäädäntö, niin voi että meillä on alueellisia eroja. Ja tämä on niin kuin todella monimutkaista välillä ja hämmentää niin kuin, siis kansanedustajaakin. Että miten voi olla tällaiset erilaiset ohjeistukset. Niin tätäkin sitten, että mistä sä niin kuin tiedät, että miten sun kannattaa tehdä. Niin sekin on jotenkin, se on niin semmoista silppua. Joo, kyllä, se on ihan totta. Mutta varmaan ollaan niinku yhtä mieltä siinä, että taustasta riippumatta sä voit kumminkin lähteä yrittäjäksi, että kun voi olla niinku ennakkoasenteita, että joo, että pitää vaikka perheessä olla tai suvussa yrittäjyyttä tai tuolla oli sellainen lähtötilanne, että se on vaikka saanut perinnön tai näin, niin helppohan sen oli lähteä. Mutta ainakin omasta mielestä niinku, sä voit lähteä ihan... Kyllä. Niinku, kyllä voi lähteä. Taustasta riippumatta. Joo, ehdottomasti voi lähteä. Ja sitten just kun on aloja on niin paljon, tai vaihtoehtoja on niin paljon erilaisia, ja että onko sulla niin osakeyhtiö vai lähdet sä toiminimellä tekemään. Sehän voi olla ensin sivubisnestäkin, aika moni lähtee sillä, että ne vähän kokeilee, tuleeko asiakkaita, ja sitten huomaa, että okei, no itse asiassa tästä tuleekin asiakkaita. Niin sitähän voi tehdä myös niin kuin samalla, kun on palkkatöissä, ja sitten niin kuin tavallaan katsoo eteenpäin. Mutta toki siis sellaiset bisnekset, mihin tarvii paljon alkupääomaa, niin se ei ole kovin helppoa kaikille. Jos sä tarvit vaikka 100 000 euroa, niin harva saa välttämättä lainaa, jos et sä laita jotain vakuuksia. No sit jos sä tarttisit siihen enkelisijoittajia tai niinku sijoittajia, no et välttämättä tunne ketään, miten lähdet lähestyy. Niin että siinä sit saattaa tulla monta mutkaa. Totta kai siinä tulee haasteita, mutta esimerkiksi nyt kerroit omaa tarinaa, niin sanotko, että 5 työtä teit. Eli tavallaan jos sulla on se päämäärä siellä, ja sä tiedät, että mä tarvin tähän X määrän alkupääomaa, niin sittenhän sä pystyt sen oman talouden niin kuin, tavallaan laittaa sellaiseen kuntoon, että saat säästöä. Kyllä. Ja sit sulla on edes vähäsen siellä. Kyllä, mutta tähän täytyy heti sanoa, että tein paljon töitä ja mä olin käynyt useammalla eri asiantuntijalla ja tämmöisessä neuvontapalvelussa, että kuinka paljon mun pitää oikeasti varata siihen rahaa, että mikä se mun budjetti on, ja käytiin aika tarkasti läpi. Ja me saatiin semmoinen summa kuin 50 000 euroa, että se riittää. No mulla oli se 50 000 euroa, otin mä siihen lainaakin, mutta sen verran mulla oli ja mä ajattelin, että tämä riittää. Sitten kun me saatiin meidän ensimmäinen toimipiste auki, joka oli Jumbo, niin siis sehän tuli maksaa niin
paljon enemmän kuin mitä mä olin ikinä ajatellut. Ja sitten kun se ensimmäinen piste oli auki, niin loppujen lopuksi, mitä me tarvittiin rahaa, niin oli 150 tonnia. Ja multa puuttu 100 tonnia, mulla olisi paikka auki ja mä olin ottanut lainaa niin paljon kuin mä pystyin. Niin jos minun mieheni ei olisi myynyt hänen osuuttaan niin kuin yrityksestä, jossa hän oli osakkaana, niin olisi tullut konkurssi heti. Okei. Ja tämä on ehkä ihan hyvä niin kuin myös ottaa huomioon aloittavan yrittäjän, että tavallaan, että sulla on joku, niin kuin, sä oot tehnyt laskelmat, mutta aina melkein ne laskelmat niin kuin kusee. Kyllä kusee. Se on vähän sama kuin rupeat rakentaa taloa. Niin joo. Kerro kahdella, niin tässä tapauksessa tavallaan se, että myös huomioi sen, että okei, että tähän on tehnyt nämä laskelmat, mutta että tulee tarvitsemaan enemmänkin, että se ei siihen kaadu. Ja tässäkin mulla oli niinku mukavia sitä puskuria, mutta sitten meillä kävi niin paljon kaikkea siinä, että jouduttiin vaihtaa suunnittelijaa kesken kaiken. Meillä viivästyi se projekti, mä maksoin 3 kuukautta turhaa vuokraa. Joo. Mä en saanutkaan vuokravakuutta niin kuin tämmöiseksi tililimiitiksi tai niin kuin pankki, mikä tämä on, tämmöinen vakuustili, vaan mä joudunkin laittaa sen käteisistä. Ja sitten se vaan niin kuin, sit se oli kaikki tyhmiä juttuja, että mä olin tilannut putkimiehen, kun kauppakeskus suositteli sitä ja mä en tainnut kysyä tarjousta. Niin sitten kun se lasku tuli semmoinen, että ei saakeli sen tapua. Mutta nämä niin erittäin hyviä esimerkkejä niin kuin niistä tavallaan sudenkuopista, mihinkä sä voit mennä, että sä niin kuin, mitä kaikkea sun pitää siinä miettiä, että jos sulla on jotain remontteja, muista kilpailuttaa, muista käyttää kontakteja, jos sulla on tuttu putkimies, no ei välttämättä ole aina se halvin, tiedät ehkä mitä sieltä saat, mutta silti kilpailuta aina. Kyllä. Ja sitten lasket sen niin kuin jokaisen budjetin tavallaan, että tämän verran mulla menee siihen rahaan. Kyllä. Joo, ja sitten tostakin, tai oltiinkin tehty tosi tarkat budjetit, niin kuin sitten sen toiminnan osalta, niin meillä oli se hyvä tilanne, että me myytiin paljon enemmän, mitä me oltiin ajateltu. Joo. Että sitten niinku, se auttoi, sieltä tuli, se teki ihan hyvin voittoa, niin sitten me oltiin silleen, että okei, että kyllä tästä selvitään. Mutta sitten toinen, niinku, ensimmäinen virhe tämä, että olisi pitänyt niinku laskea tarkemmin ja kysyä tarjouksia niinku siihen rakentamiseen ja perustamiseen liittyvä. Mutta sitten toinen virhe, niin liian nopea laajentuminen. Me laitettiin ensimmäisenä vuotena 4 paikkaa yhteensä. Okay. Ja mikään muu näistä ei ollut kannattava kuin tämä ensimmäinen. Niin sitten oltiin ihan lirissä. Niin sitten oltiin mies oli myynyt sen osuuden yrityksestä, laittoi kaikki tähän. Me lainattiin ystäviltä. Me otettiin pankkilainaa, mihin me laitettiin miehen vanhempien kesämökkivakuudeksi. Ei kerrottu ihan tarkalleen, että mikä on tilanne. Vähän kaunisteltiin. Ouch. Hikeä välillä pyyhittiin. Sitten otin itse lainaa siis niin paljon, kun vaan pystyin. Ja esimerkiksi tällainen, että siis kun mä saanut enää mistään lainaa, niin mä kävin hakemaan luottokortteja maksimiluottorajoilla. Kaikista pankeista. Nostin ne. Itselleni lainasin yritykseen. Ja me mentiin niinku aika sillain, niinku, aika syvälle ja sitten ja myytiin toinen auto, kun ei vaan ollut varaa ylläpitää sitä ja sitten vene ja kaikki laitettiin lihoiksi mitä pystyy ja sormuksetkin on joskus viety Itäkeskuksen panttilainaamoon, mutta näistä ei saanut riittävästi. Nämä ei riittänyt palkkoihin, kun meiltä puuttui palkoisrahaa, niin mä en sitten jättänyt näitä. Niin nämä on edelleen sormessa. Mä luulen, että nämä ei olisi muuten. Mutta sitten sen lisäksi niin meillä oli ostovelkaa kertynyt 230 tonnia. Ja meillä oli kaikki lainat ja kaikki. Se oli kyllä, siinä vedettiin kyllä niin kuin aika ohuella. Siinä oltiin jo niin kuin silleen all in. Siinä oli all in ja vedettiin kyllä niin kuin ihan täpärälle. 3 rattamerkintää ja ei pystytty itse nostaa palkkaa ollenkaan. Käytiin sukulaisilla syömässä. Siis aivan hirveä. Pulloja palautettiin kauppaan. Niin, mutta tavallaan tämä kertoo siitä, että se on myös oikeasti ollut intohimo. Ja se on ollut sellainen, että tänne eteen nyt tehdään töitä. Et kun sä tuossa alussa kuvasit sitä, että töitä tarvii tehdä, niin mun mielestä tässä nyt konkretisoituu se, mitä se tarkoittaa, että oikeasti tehdään töitä. Että, joo. Niin, eikä niin kuin tavallaan luovuteta, että itse olen huomannut ainakin omalta kohdalta, että silloin kun on nimenomaan vähän sellainen tilanne, että ollaan selkä seinää vasten, niin silloin se niin kuin, tavallaan se supersuorittaja löytyy sieltä. Sitten ruvetaan, niin kuin, ei välttämättä viisaimpia ideoita, niin kuin ehkä tämä luottokorttihomma, niin ei ehkä halvinta rahaa, mitä saa, mutta että jos ei sulla ole muuta vaihtoehtoa, niin sitten niin kuin kerätään ne kaikki mahdolliset vaihtoehdot ja mennään niin kuin sillä
omalla ajatuksella uskotaan siihen. Kyllä. Niin ja tossakin oli sit se, että sit kun tavallaan mekin niinku ajauduttiin siihen, kun me tiedettiin, että se yksi paikka toimii. Niin. Että me oltiin tehty virhepäätöksiä ja sitten me pari laitettiin kiinnikin, että saatiin tilannetta paremmaksi. Mutta sitten kun niiden ne alkuinvestoinnit oli niin paljon, niin se rasittaa. Niin, se rasittaa. Vaikka se piste meni kiinni, niin silti ne niinku rasittaa siellä. Ja sitten kun mekin oltiin jo kaikki vaihtoehdot niinku käytetty ja meille vinkattiin tämmöisistä enkelisijoittajista. Ja mä vielä pitkitin sitä päätöstä, että lähdetäänkö me hakemaan rahaa, kun mä ajattelin, että nyt mun yrittäjyys viedään, että nyt mä en saa enää päättää ja joku muu tulee tänne nyt niinku kertoo mulle, mitä pitää tehdä. Ja mä jotenkin niinku hirveän pitkään pohdin sitä, että voidaanko me edes niinku pyytää rahaa. Sitten mies oli sitä mieltä, että Noora, että tässä nyt on kyllä hirveästi näitä kortteja pöydällä, että nyt parempi laittaa vaan sinne hakemus. Ja sitten mä jotenkin ajattelin, että no ei siinä kauaa kestä, että kun sieltä heti tuli yhteydenottoja, niin mä ajattelin, ei tässä kauaa kestä, 3 kuukautta ehkä. Niin kyllä siinä yli vuosi meni. Ja me oltiin jo sitten silloin ihan niin kuin konkurssin partaalla. Käytiin kuule niin monet haastehakemukset hakemassa käräjäoikeudesta. Mutta mun mielestä on niinku hienoa, että sä kerrot näistä avoimesti, koska tämähän on ehkä vähän kanssa se suomalainen, että niistä haasteista, niin ei niistä hirveästi niinku tuolla niinku kerrota ja huudella, vaan ne on enemmänkin semmoisia häpeäpilkkuja. Et onnistumisista kyllä, et vitsi soikoo, että nyt mun yritys menestyy, mutta mitäs sitten kun on ne vaikeat ajat, niin sitten mennään jotenkin niinku kuoreen. Että mun mielestä enemmän pitäisi niinku puhua näistä, että tämä on osa sitä yrittäjyyttä ja just esimerkiksi konkurssi. Että ei se ole mitenkään niinku, tavallaan epäonnistuminen, vaan se voi olla myös jonkun uuden alku. Kyllä, juuri näin. Mutta ehkä sitten se, että silloin kun sä elät itse siinä niin kuin hirveässä paineessa ja sä tiedät, että sulle seuraaviin palkkoihin rahaa, että mitä hittoa tässä tehdään. Ja niin kuin sit mun niin kuin kaikki aika meni siihen, että mä soitin niitä laskuja. Kun niitä laskuja oli oikeasti niin kuin satoja. Ja sitten aina, että mä maksan 500 nyt tonne ja sitten mä maksan teille ton verran. Ja sitten pitää huolta, että verottajalle ja eläkevakuutusyhtiöihin maksaa, koska ne on sitten ensimmäiset, jotka laittaa sen konkurssi-ilmoituksen. Niin niiden kanssa niin kuin koko aika hyvää pataa ja heillä kyllä jotain maksaa ja näin. Ja mun niin kuin kaikki energia ja niin kuin tavallaan ajatus meni siihen. Ja sitten meillä oli jo ensimmäinen lapsikin syntynyt. Niin en mä kehdannut kellekään meidän kaverille sanoa, mikä se on se tilanne. Sitten kun ne kysyivät, että lähdetäänkö me syömään johonkin ravintolaan, missä me oltiin aina ennen käyty, kun meillä oli ihan hyvä tilanne niin kuin aikaisemmin. Sitten mä aina keksin jonkun syyn. Mä aina sanoin, että mä oon töissä. No toki töitä olikin, mutta mä en niin kuin kehdannut sanoa, että meillä ei ole nyt niin kuin 100 € ylimääräistä, että me tultaisiin teidän kanssa syömään. Mä sanoin, että me ollaan töissä. Niin, kyllä. Ja sitten jotain synttäreitä, hei, ostetaanko kimppalahja jolle? Mä joo, ei päästä mitenkään, sinne ollaan töissä. Sä ei, mutta se on lauantai 9 tilanne, että silloin enää ole töissä. Ei, meillä on ihan hirveästi kaikkea muuta. Mutta ei me silloin kehdattu sanoa. Tavallaan sellainen häpeä. Niin, mutta kyllähän ne sitten näki, että sit, kun myöhemmin puhuttiin siitä, niin kyllähän ne sitten sanoi, että kyllä niin näki, se oltiin ihan niin väsyneitä ja tiedätkö, siis kauheata. Mutta jälkeenpäin, sit, kun siitä on selviytynyt, niin sit niistä on niinku helpompi sanoa. Ja ehkä se on myös itselle tavallaan semmoinen, mitä huomasin, että silloin kun mä lopetin toimitusjohtajana, niin sit mä niinku aloin katsoa sitä matkaa taaksepäin, kun siinä oli menty niin kovalla sykkeellä niinku koko aika satalasissa. Kyllä. Niin sit kun sit tuli pieni tauko ja tuli vielä itse asiassa korona, niin ei ollut kalenterissa mitään, niin sitten mä niinku jotenkin aloin fiilistelemään ja miettiä niitä kaikkea mitään. Sitten mä sanoin, että hitsi mitä. Vitsi, tämä on ollut kyllä aika opettavainen matka. Jotenkin ja ehkä saa perspektiiviä siihen. Niin, että kun sä et ole enää ihan niinku täysin siinä kädet savessa, pystyy niinku vähän ottaa etäisyyttä ja arvioimaan, niinku, missä ollaan onnistuttu ja missä ollaan epäonnistuttu. Ja tämä on varmaan usein myös se, että silloin kun sä oot niinku siellä ytimessä ja sulla on hirveä stressi ja niinku, että millä mä selviin seuraavaa päivää, niin että sä pysty hirveästi niinku miettimään sit tulevaakaan. Että miten mä niinku voitaisiin luovia tuolla niinku tulevaisuudesta ja näin, koska se niinku mietit sitä seuraavaa päivää. Kyllä. Että millä mä saan ton laskun maksettua. Niin se vie sitä fokusta pois siitä niinku tavallaan, että pitäisi ottaa se helikopteriperspektiivi ja katsoa, että missäs mä nyt oon. Kyllä. Ja mihinkä mun pitäisi niinku päästä tästä. Ja toikin oli, niinku, mitä just jälkeenpäin ajattelee, niin siis sunnuntaina ahdisti, kun arki alkoi. Että mä tiedän, että siellä niin ne velkojat soittelee, mitä mä nyt sanon. Kun mä kuitenkin sanon, että meillä on neuvottelut tässä käynnissä, että meillä tulee kyllä rahoitusta, mutta mä en tiedä koska. Niin sitten tavallaan sitäkin, että sun pitää niin ylläpitää sitä sellaista tietynlaista. Niin, että älkää nyt vaan laittako tätä mihinkään perintään. Että me maksetaan kyllä ja maksetaan vähän
ja näin, niin jotenkin sitten kun oli perjantai, kello oli joku 4, niin silloin tuli aina semmoinen, että ihanaa. Vaikka tiesi, että on koko viikonlopun töissä, mutta niin. Puhelin ei soi. Niin. Että se arki niin kuin ahdisti, että sitten pitää alkaa taas soittelemaan. Niin se on just tämä, että vähän niin kuin, että mekin, tai itsekin ajattelin niin, että päivä kerrallaan. Ja sitten me mietittiin myös niin, että mitä me voidaan tehdä joka päivä paremmin, että me saadaan enemmän asiakkaita, enemmän myyntiä. Mutta sekin niin kuin juurtui sinne työntekijöille. Että me aina mietittiin, että miten voidaan tehdä asiat paremmin. Niin. Ja se on taas tavallaan ollut hyvä asia siinä, koska sitten se on juurtunut sinne edelleen. Että jatkuvasti kehitetään toimintaa, missä voidaan parantaa, missä voidaan... Niin kuin... Ja se on niin kuin yhteinen projekti. On. Työntekijät on mukana siinä. Ja kyllähän se niinku on niinku totta, että ne pienet asiat siellä niinku arjessa, jokapäiväisessä tekemisessä on se, mikä niinku kantaa sitten pitkälle. Kyllä. No miten näistä haasteista, sä kuvasit näitä niinku todella hyvin, niin miten te olette niistä mennyt eteenpäin? No ehkä varmaan just se, että niitä on pystynyt käsittelemään ja katsoo niinku, tavallaan nyt jos ajatellaan niinku jälkeenpäin. Mutta silloin kun se ihan niinku pahin tilanne oli, niin siis kyllä siinä vaan pitää koko ajan miettiä, että miten vedetään tyytyväisenä työntekijät ja miten niin kuin nämä velkojat ja tavallaan sitä semmoista niin kuin palettia piti koko ajan pyörittää. Olla aika hereillä. Itse asiassa mä niin muistan, että se oli aika kuluttavaa, kun sä koko ajan miettiä, että minkä mä maksan nyt seuraavaksi ja paljonkohan sitten tuolta tulee noita rahoja ja mitä me tänään myydään. Ja sä niin kuin koko ajan tarvii olla sillain pulssilla, niin se oli myös aika kuluttavaa. Mutta sit niin kuin kaikkein tärkeintä on kuitenkin huolehtia omasta hyvinvoinnista. Et mä aina olen pitänyt kiinni siitä, että mä treenaan joka päivä. Mä syön hyvin joka päivä. No joo, välillä viikonloppuisin herkuttelen, mutta kuitenkin syön. Ja sit pitäisi nukkua riittävästi. Ja tää itse asiassa uni on sellainen, että mä en sit itse sitä noudattanut. Mä en pitänyt siitä kiinni. Ja sit se niin kuin lipsahti siihen, että 7 aamulla, kun oli herätys, meillä oli vielä siis, 3 lasta yhteensä että siinä oli vielä jossain vaiheessa aikamoinen paletti, mutta 7 oli herätys, lapset päiväkoteihin ja itse sitten töihin ja mulla alkoi yleensä niin kuin 9 tai puoli 10 palaverit ja ne kesti 5 asti. Sisäisiä ja ulkoisia palavereita, pelkkiä palavereita aina niin kuin koko päivä täynnä. Ja sitten lapset päiväkodista mentiin kotiin. Mä halusin olla heidän kanssa illan. Että se oli niin kuin valinta. Että mä halusin heidän kanssa niin kuin leikkiä, pelata ja touhuta ja tehdä ruokaa. Ja sitten kun ne meni nukkuu 9:30 aikaa, niin sitten mä aloitin mun omat työt. Sitten oli hallituksen kokouksen materiaalit, oli kaikki raportteja, oli kirjanpito, oli palkanmaksuja ja sähköpostit ja mitä kaikkea siellä oli. Mutta mulla oli sellainen sääntö, että 1:30 yöllä menee niin kone kiinni. Mä oon 2 nukkumassa. Ja sitten taas aamulla 7 herätys. Niin sit siinä vaiheessa, tätä oli jatkunut aika monta vuotta. Ja osa syytähän oli se, että mä pyrin pitämään viikonloput vapaana. Että mä niin kuin ajattelin, että sit mä haluan olla niin kuin vähän enemmän vapaalla silloin, just kun oli lapset tullut. Niin sitten se niin kuin ajautui siihen, että joutui arkisin tekemään niin paljon töitä. Mutta sitten kun lopetin toimarina ja oli korona ja kalenteri tyhjeni, niin mä nukuin 3 kuukautta, 10 tuntia joka ikinen yö. Ja. Mä olin niin väsynyt, että mä niinku tajusin sen vasta siinä, että sit kun sä oot siinä semmoisessa tietynlaisessa oravan pyörässä. Just näin. Ja just, että joka päivä mietitään, mitä tehdään asiat paremmin ja niinku jotenkin semmoinen, että sä... Ylivireystila. Joo, että sä niinku juokset sitä. Olivat toki väsyneen näköinen, mutta mut kuitenkin... Mutta sitten itse tiedosta siihen. Ei, että sit kun tuli se semmoinen niinku totaali nollaus, niin... Mä olen sitäkin niin kuin jälkeenpäin miettinyt, että jos ei sitä olisi tullut, niin montakohan vuotta mä olisin vielä jaksanut, vai olisiko tullut siitä burnout. Et siitäkin, että sit silloin kun on haasteita ja on vaikeita, niin että edes jotenkin pysyy se oma pää kasassa, niin kyllä pitäisi pitää siitä omasta hyvinvoinnista huolta. Se on just näin. Ehkä sä oot, niin kuin, en tiedä tiedostamattakin, mutta että sä oot halunnut esimerkiksi olla niiden lasten kanssa, kun ne tulee päiväkodista. Kyllä. Niin se on tavallaan stopannut sen niin kuin sun päivän hetkeksi, josta sä ootkin saanut energiaa, vaikka lasten kanssakin niin kuin tekeminen, niin kuluttaahan sen energiaa, mutta se on eri tavalla. Sun ei tarvitse välttämättä funtsia sitä, että mistä mä saan rahattua seuraavaan laskuun, vaan sä oot ihan eri maailmassa. Ja sit sä taas aloitat. Plus sitten se niin kuin oma hyvinvointi, että sä oot treenannut ja näin. Niin mä uskon niin kuin näihin juttuihin, että just se oma
oma hyvinvointi, että ota se pieni aika niin kuin väkisin, josta on se tilanne niin kuin mikä tahansa, koska sitten jos sä vaan pusket, niin sitten ne niinku kertaantuu ne asiat. Sieltä tulee ne perheongelmat ja lapset ei saa tarpeeksi aikaa ja ne rupeaa sulle valittaa, että hei, äiskä, että munkin... Niin siinä kävikin. Niin siinä kävikin, että meidän vanhin tyttö kysyi, että kun se olisi halunnut tehdä mukaan palapeliä, ja sitten mä sanoin, että äiti pitäisi tehdä töitä, että äiti tulee jo ikinä aikaa mulle. Sitten mä olisin, no on aina semmoisia, missä niinku, joo, kyllä. Laitahan palapeli tähän. Sydämessä käy sellainen viilto. Joo. Tai miksi sä oot äiti koko aika puhelimella? Näitä on välillä niinku itsekin aikanaan kotona kuullut, niin ne on kyllä sellaisia, mitkä niinku herättää, että hei nyt ihan oikeasti, mikä on fokus. Mutta nimenomaan toi, että niinku siinä tekee sen ratkaisun sitten, että palapeli tai puhelin, niin ettei vaan sano, että no kun mulla on nyt näitä töitä, että katsotaan huomenna sitten, vaan sitten laitetaan ne veksi ja sitten tehdään palapeliä tai ja kyllä välillä tulee sellaisia, että sun on pakko saada joku valmiiksi, mutta kyllä mä sanoisin jo, että oma hyvinvointi on sitten kuitenkin se niin kuin kaiken perusta siellä. Ja sitten ehkä siitäkin, että kun on vaikeita niin kuin, tai haasteita siinä niin kuin, elämässä yleensä tai sitten yritystoiminnassa, niin myös se, että on sellaisia ihmisiä ympärillä, jotka haluaa sulle hyvää, jotka on kannustavia ja semmoisia, jotka haluaa nostaa ylöspäin, niin silläkin on ihan valtava merkitys. Et silloin just kun perustin Jungle Juice Baria ja todella se 100 000 € siellä ostovelkaa ja kaikki muut päälle, niin sitten osa mun ystävistä oli siis sitä mieltä, että ei kukaan osta tota smoothia, että miksi sä oot perustanut tollasen, että jumboon, että se niin vantaalaiset ostaa pizzaa ja kaljaa. Niin. Sitten mä sanoin niille, että tiedättekö, että mä en niin kuin voi kuunnella tällaista, että mä oon nyt ottanut niin ison niin kuin stepin tässä ja mulla on hirveästi tuossa ostovelkaa, mulla on niin kuin kaikki kiinni tässä, että toi niin kuin vähiten, mitä mä kaipaan nyt tähän hetkeen. Että etteikö te niin kuin yhtään osaa olla kannustavista, olihan se, Mä ajattelin, kysykää vaikka, että voiko mä auttaa. Niin. Että voidaanko me tulla vaikka sinne baariin töihin? Niin. Että niinku, ihan oikeasti, että miettikää nyt. Nimenomaan. No sitten ei mennyt kauaa, niin sitten sieltä soitti, että no voidaanko me tulla töihin? Voidaanko mä auttaa sua? Mutta sekin piti tavallaan niinku käydä läpi, mutta mä jotenkin huomasin sen, että en mä niinku kaipaa yhtään mitään negatiivista nyt tähän hetkeen. Että nyt just kun mulla on niinku kaikkein vaikeinta, niin nyt mä tarviin ihmisiä, jotka haluaa mulle hyvää. Joo. Ja siis tämä perussuomalainen mentaliteettihan on niin kuin paljon se, että joku uskaltaa ottaa sen stepin ja lähteä yrittäjäksi, niin sitten on niitä, ketkä katsoo, että no tosta ei tule mitään. Niin. Ja sitten ne odottaa niin kuin tavallaan sitä hetkeä, että ne pääsee sanoa, että mitä mä sanoin. Niin. Kyllä. Et siihen niin kuin tavallaan just toi toinen puoli, että okei, että eikö se lähtenyt oikein hyvin, että voidaanko me jeesaa. Kokeillaan nyt vielä niin kuin porukassa. Just se. Mutta sitten kun taas menikin niin, että sit meillä alkoi meneekin ihan hyvin, niin sitten oli silleen, että vitsi, että se oli varmaan sitä, että me oltiin kyllä varmaan vähän kateellisia. Niin. Että me jotenkin ajateltiin, että ei tosta kyllä voi tullakaan mitään, mutta ehkä me oltiin salaa vähän kateellisia, että sä niin menit tollasen tekee. Se on helpompi. Niin, kyllä. No hei, mun henkilökohtainen mielipide on se, että niinku tavallaan sellaista rahapuhetta ja talouden hoitoon liittyvää puhetta on Suomessa vähän liian vähän. Täysin samaa mieltä. Mitä vinkkejä sä antaisit niinku nuorille talouden hoitoon kautta varallisuuden kasvattamiseen? No nuorille ketkä on kiinnostuneita, niin kyllähän sitä niinku tietoa on saatavilla. Että sitä pitäisi sitten vaan yrittää kaivaa. Mutta mä oon siis samaa mieltä siitä, että kyllä me niinku kouluissakin liian vähän opetetaan. Toki kotona, mutta jos vanhemmatkaan ei tiedä, niin miten ihmeessä ne voi opettaa sitä. Mutta se, että se lähtisi sellaiset niinku perustaidot lähtee niinku koulusta. Mitä tarkoittaa vaikka korolle ilmiö, miten niin kuin tulot ja menot, miksi niiden pitää olla tasapainossa, minkä takia ylivelkaantuminen on huonosta. Ja mä oon ainakin ymmärtänyt, että tänä päivänä on enemmän kuin on ollut aikaisemmin, mutta silti mun mielestä liian vähän. Ja ne, ketkä on kiinnostunut tai kenen vaikka kotona puhutaan, niin kyllähän ne on aika valveutuneitakin ja ne tietää. Mutta se, että miten me saataisiin ne nuoret siitä niinku kiinnostua, niin ehkä, en mä tiedä, pitäisikö siitäkin jotenkin olla ehkä enemmän avoimempia jakaa sitä tietoisuutta. Mä oon ehkä samaa mieltä tossa, että just ne niinku pienet asiat niinku nuoren kanssa, jos käy keskustelua vaikka, että sä ostat joka päivä limun. Ja sulla on nyt
on vanhempien rahaa tai omaa rahaa siihen limuun, niin paljon se tekee vaikka niin kuin kuussa, että sulla tulee just se tulot ja menot, että sulla tulee tämän verran. Ja nyt se niin kuin limu ei ole varmaan sellainen, että sä pystyt elämään ilman limua. Niin paljon sulla jää niin kuin rahaa kuussa ja mihinkä sä voisit laittaa sen. Ja sitten ehkä päästään siihen korkoa korolle ilmiöön, että jos me laitetaan se tiettyä paikkaa ja me joka kuukausi laitetaan sitä, niin sitten kun sä oot 30, niin paljon sulla olisi rahaa. Niin, ja mä ajattelen, että sitten sellaista yrittäjäkasvatusta tai yrittäjyyskasvatusta, niin että kyllä sit pitäisi, niinku, että miksei sitä aloiteta jo varhaiskasvatuksesta. Sitä pystyy aloittamaan niinku just jollain leikeillä, peleillä, vaikkei se välttämättä puhuta mistään niinku yrittäjyyskasvatuksesta, mutta että tavallaan sieltähän sen pitäisi lähteä ja sitten niinku juurruttaa sinne kouluun vielä vahvemmin, että yrityskylät ja nämä, niin ne on tosi hyviä, mutta mä ajattelen kanssa, että sit on ihan liian vähän. Se on totta. Nythän on tullut semmoinen pikkuyrittäjä, tai onhan se ollut jo jonkun aikaa. Liittyy just tähän yrityskylään. Joo. Mutta sehän on mun mielestä makea. Mä oon joitain niitä ollut tuomaroimassakin, niin ne on kyllä jotenkin ihan sairaan makeet, kun ne heittäytyy siihen. Mutta voisi olla enemmän. Mutta nyt ainakin mitä omista lapsista on huomannut, niin on niillä niinku enemmän, mitä mä ajattelin. Että siis ihan ala-asteellakin niin ne joutuu siis niinku työhaastatteluun menee. Että jos ne haluaa jostain tämmöisen, niinku, niillä on kuvitteellinen tällainen joku yrityspaikka ja se kaikki, mitä siihen liittyy, että sä haet sinne töihin, niin sitten toinen on se työhaastattelija, niinku, että ne harjoittelee oppitunneille. Toinen on työhaastattelija, toinen tulee töihin ja sitten jollain porukalla miettii, että ketkä ne niistä valitsee. Ja että mitkä on ne kriteerit, mitä siihen tehtävään halutaan. Kun mä oon seurannut sitä vierestä, mä oon silleen, vau! Että vitsi, jos joku olisi opettanut mullekin, että niinku tommoinen työhaastattelutilanne. Just näin. Niin kyllä mä luulen, että sitä niinku koko aika on enemmän, mutta pitäisi olla vieläkin enemmän, mutta ollaan niinku hyvin menty kyllä eteenpäin. Joo, ja riippuu tietysti siitä, että koska olet syntynyt, että esimerkiksi meidän Anskun kanssa, niin 80-luvun lapsia, ja niin kuin kasvatushan on ollut se, että niin kuin kaikki laina on pahasta ja älä ota lainaa ja yrittäminen on aina hirveä riski ja kannattaa mennä vaan niin kuin töihin ja näin poispäin. Mutta että ehkä meille on tullut se kasvatus vähän niin kuin sitä kautta, että ei ollutkaan sitä rahaa siellä perheessä hirveästi. Et viime jaksossa käytiin läpi tätä meidän leivosmyyntihommaa, kun meidän piti saada Nintendo-uusi peli. Ja sitten ei niin kuin vanhemmat ei pystynyt antaa siihen rahaa. Se oli tämä Super Mario Bros. 3. Ja sitten me mietittiin niin kuin yhdessä koulun jälkeen, että miten hitossa me saadaan rahaa tuohon. Ja me päätettiin, että me lähdetään siihen niin kuin asuinalueelle myymään noita joulutorttuja. Tai viinereitä. Niin. Ja se oli kumminkin niin kuin kevät-kesäaikaa. Että oltiin kumminkin koulussa vielä. Me laitettiin uuni päälle ja tehtiin viinerit ja sitten lähdettiin ovelta ovelle myymään niitä. Jostain saatiin kananmunia vasta niin kuin palkaksi. Sitten myytiin ne seuraavaa. Tällaista. Siis saatiin yli 5 markkaa tai 10 markkaa, mikä ei ihan riittänyt. Mutta että kuitenkin saatiin vähän niin kuin alkupääomaa. Just näin. Erittäin hyvä. Mulla on pakko kertoa tästä, mitä mä odotin. Tai mitä mä tein siis. Mä jouduin odottaa pääsiäistä. Mulla oli yksi sellainen pitkätukkainen parpi, minkä mä halusin, ja itse asiassa mun paras ystävä halusi sen myös. Me haluttiin ne Anttilasta, ja ne maksoi 60 markkaa, mutta tarvitaan 120 markkaa, että miten me saadaan ne. Sitten me keksittiin, että pääsiäinen on tulos ihan niin kuin kohtapuoliin, ja voidaan mennä virpoon. Niin me päätettiin, että me virvotaan niin kauan, että me saadaan se 120 markkaa. Ja me aloitettiin siis aamulla aikaisin, me tehtiin ne vitsat, meillä oli hirveä määrä niitä vitsoja. Tehtiin edellisen päivänä varmaan pari päivää sitä ennenkin, ja sitten meidän äidit oli ihan silleen, että herran jumala, että mitä monta oksaa teillä täällä niin kuin on. Sitten me oltiin laskettu, että jos me saadaan niin kuin 50 senttiä tai niin kuin 50 penniä, eikö niin? Joo. Niin 50 penniä vaikka yhdestä oksasta, että meillä tulee niin kuin ihan hirveästi niitä. No sitten me mentiin virpoon ja aloitettiin varmaan 8 aamulla tai ehkä sitä ennenkin silloin sunnuntaina. Ja sitten me lopetettiin joskus 8-9 aikaa illalla. Me käytiin välissä tekemään lisää vitsoja. Mutta maanantaina koulun jälkeen
me mentiin ostaa pitkätukkaset Barbie. Teillä oli Barbie-rahat kasassa. Mutta nimenomaan niin tästä. Ylpeitä. Kyllä, kyllä. Ja omalla työllä hankitut. Just se. Joo, just tämä, että sit kun sä oot niinku itse tehnyt, niin voi vitsi mikä ylpeys siitä tulee. Kyllä. Mitä sä tarkoitit äsken sillä, kun sä sanoit, Jussi tuossa totesi, että varallisuuden kasvattamiseen ja taloudenhoitoon että enemmän puhetta. Mutta mitä sä ajattelet, että minkälaista puhetta niin kuin yleisesti yhteiskunnallisesti? Niin, yleisesti. Että jos mä uskaltaisin väittää, että jopa yli puolet aikuisista ei tiedä, mitä tarkoittaa korkoa korolle. Ei varmasti. Ei oikeasti. Niin jos me ollaan niin kuin tässä tilanteessa, niin eihän voida tietenkään opettaa myös lapsille. Et enemmän puhetta ja onneksi on tullut kaikkia eri sijoituspodcasteja ja on tietoa saatavilla. Mutta ehkä siitäkin pitäisi puhua, ei pelkästään talouselämän sivuilla, vaan niin kuin ihan siis niin kuin lehdissäkin. Kertoo esimerkkejä, että kun aloitat säästää vaikka 100 euroa kuukaudessa, niin sit eläkeiässä sulla on tän ja tämän verran. On niitä aina välillä, mutta mun mielestä liian vähän. Ja että mihin kannattaa sijoittaa. Ja onko edelleen niin kuin tavallaan sijoittamisesta mielikuva se, että pitää olla jotenkin tosi rikas, että voi sijoittaa? Eikö se just, kun eihän siis monikaan ei tiedä, että sä voit avaa Nordnetin tilin, ja se on se appi olemassa, se on niin kuin hyvin yksinkertaista, hyvin niin kuin helppoa. Täytät sinne taustatiedot ja sit sä voit aloittaa sitä kautta. Ei edes 50 kuussa, jotain. Eikä silloin niin, sehän voi olla vaikka 20, jos sä oot tosi nuori. Niin voi. Ja ei ole niin kuin mitään väliä tavallaan se Nordnetti 1, totta kai kaikki pankit myös tarjoaa, kyllä. Että se on niin kuin tehty tosi helpoksi. On. Ja just tuohon, mitä Ansku sanoi, että se on niin kuin ajatus, että se on niin kuin rikkaitten tällainen niin kuin tavallaan uhkapeliharrastus. Niin. Ja siis kyllähän siihenkin liittyy riskejä, että nyt varsinkin kun osakekurssit heittelee ja Jenkeissä tapahtuu mitä tapahtuu, niin kyllä se on paljon epävarmuuksia. Mutta sitten tämäkin, että mistä sä tiedät, mihin rahastoihin sun kannattaa laittaa, asuntorahastoihin, korkorahastoihin, osakerahastoihin. Eihän meillä ole tietoa. Niin, siis, passiiviset, aktiiviset indeksirahastot, niin. Kuinka paljon kukakin ottaa just kuluja, vaikka pankit, ne ottaa ehkä suhteessa vähän enemmän kuin jotkut muut. Mutta totakin, että kun ei me tiedetä, edes aikuiset, niin jotenkin sitä tietoisuutta pitäisi ihan niin kuin meillekin lisätä. Joo, ehkä aikuisille, niin kuin, ja miksei nuorillekin, niin oma vinkki olisi sellainen, että ottaa niin kuin ensin selvää siitä tavallaan, että mitä haluaisi lähteä tekemään. Että nyt mä haluaisin vaikka kuukausittain säästää. No mitä mahdollisuuksia mulla on sitten säästää. Ja sitten rupeaa niin kuin etsiä just podcasteja ja tietoa siitä, että mikä nyt olisi, niin kuin, eihän kukaan sano, että tämä on ainut oikea, eikä sellaista varmaan olekaan, mutta että mikä olisi niin kuin se omalle tavalla se niin kuin järkevin, että mä en jaksa katsella mitään niin kuin yksittäisiä osakkeita, ja ehkä sitten se rahasto on niin kuin hyvä, mikä niistä. Niitä on tosi paljon ja miten kannattaa niin kuin, ja kulut ja nämä, niin sitten etsii ne niin kuin tiedot. Tästä tulee nyt viikon jakso, jos me ruvetaan sitä tässä käymään. Kyllä, se on ihan oma jaksonsa. Mutta ajattelen kyllä ihan samalla lailla, että se on niinku kauppalehti ja talouslehti, mistä näistä niinku voi lukea ihan päivittäin, mutta että tarvii muutakin kanavaa olla kuin vaan niissä. Kyllä. Ja sitten tietysti nämä kaikki podcastit ja muuten mediassa, niin enemmän pitäisi ja sellainen niinku tavallaan hype vaikka nuorillekin olisi siistiä, että vaikka siihen niinku kuukausisäästämiseen, että mä nyt vaikka johonkin passiiviseen indeksirahastoon säästän ja sijoitan, niin sitten se alkaisi niinku ruokkia tavallaan itseään, että ne katsoisikin, että hei, nyt kun mä jätän tämän limun ostamatta ja siirrän tonne, niin sitten se kasvaa just korkoa korolle. Kyllä. Siitä tulisi niinku kiva sellainen konkreettisten leikki. Esimerkkien kautta se pitää lapsille lähteä. Just näin. Kyllä. No, miten sä ajattelet, tässä nyt ollaan puhuttu nuorista ja lapsista, mutta miten sitä voisi niin kuin vielä vahvistaa yrittäjyyskasvatusta heidän osaltaan? Ollaan tässä nyt jo näitä pikkuyrittäjiä ja näitä yrityskylävierailuja käytykin, mutta mitä muuta sä ajattelet, että voisi olla? Leivosmyynti. Niin. No kyllähän se lähtee siitä, että niiden pitää päästä kokeilemaan. Et just nämä tämmöiset yrityskylätoiminnat, mutta sulla on niinku oikeasti konkreettisesti pakko jotain tehdä. Et jos niinku luet jostain tai sulla on jossain, mikä onko se yhteiskuntaoppi vai mikähän olisi niinku oikea, missä sitä opetetaan, niin ei se konkretisoidu niin hyvin. Et mun mielestä enemmän itse asiassa näitä työelämään tutustumisia, niitä on yllättävän vähän.
onko se 8 viikko ja 9 2 viikkoa vai mitenhän se menee. Mutta sitäkin voisi olla enemmän. Sä oikeasti näet, että mitä se niinku tarkoittaa, että ollaan jossain yrityksessä töissä. Ja sitten se, että tulisi näitä tämmöisiä kuvitteellisia harjoituksia. Sitten tämähän menee vielä niin, että ne, jotka haluaa hakea siihen pikkuyrittäjiin, mutta kaikkihan ei halua hakea, niin voisiko se olla jotenkin pakollinen? Niin, että se on nimenomaan. Niin, voisiko niin pakko perustaa. Niin, pitää niin kuin perustaa joku kuvitteellinen yritys. Ja tavallaan, sitten että se ei olisi niin kuin valinnaisaine, niin kuin esimerkiksi omalla pojalla taitaa olla, että tällainen yrittäjyys on niin kuin yksi valinnaisaine. Niin. No, hän pelaa jääkiekkoa, niin hän valitsee liikunnan totta kai. No totta kai. Sitten se niin kuin yrittäjyys jää. Ja sitten niitä kokeiluita, niin kuin mulla on 3 lasta ja 2 niistä on tyttöjä, niin ne viime kesänä sanoi, että tällainen kahvila, että he haluaa nyt pistää tuohon kahvilan pystyyn. Sitten mä että okei, että mä oon mukana tässä hommassa, että pihakahvila tehdään ja te teette kaikki sinne tarjottavat ja mehut, mitä haluatte, että suunnittelette ja mä voin auttaa niin kuin kylttien teossa, että sitten tehdään porukassa. Niin sitten siitä tuli sellainen yhteen juttu. Mä spreillä tehtiin ja tussin niitä kylttejä pop-up-kahvilaa ja keksittiin nimeä ja sitten käytiin nakuttaa niitä sinne risteyksiin. Just näin. Ja sitten ne oli ihan ihmeessä, kun siinä oli sellainen luontopolku siinä meidän lähellä. Niin sieltä tuli niin kuin yksi mies oli ajanut autolla siitä alaristeyksen ohi ja katsonut, että pop-up-kahvila, niin ihan niin kuin tuntematon kaveri, että täällä oli joku kahvila. No likaton siinä suu auki, että ei vitsi, nyt tuli eka asiakas, mitä me nyt iskä tehdään. Että no nyt te myytte sille, mitä se haluaa ostaa. Okei. Niin, just näin. Juuri näin. Mutta jotenkin niinku kuntien ja kaupunkien mun mielestä pitäisi vahvistaa niinku yhteistyötä siis yrittäjien kanssa. Ja nimenomaan, että oppilaat pääsee tutustumaan. Ne voi olla vaikka muutaman tunnin vierailuja. Tai että yrittäjät käy oppilaitoksissa ja kouluissa kertomassa, että mitä se on. Niin mä ajattelin, että siitä yhteistyöstä ja niin kuin tavallaan siitä, että kerrotaan ja puhutaan, niin siitähän se lähtee. Kyllä. Ja sieltä voi moni niin kuin innostua, että hei, mitä toi tekee. Että, kyllä. Niin, että se on siistiä eikä niinku tylsää aihe silleen, että yrittäjyys on boring. Niin, kyllä. Jotakin on hauska, miten itselle hyvä tilanne, että voin opettaa lapsille samalla tässä näin, mutta sehän on siis hauska tämä meidän vanhimmainen tyttö, kun se on aina kulkenut mukana. Niin sehän kiinnittää huomioita asiakaspalveluun, onko joku lisämyynyt jotain, miten siistiä on. Ja se aina välillä kehittelee munkikkaa jotain reseptejä, niin sitten se on, että myykö se resepti, että mitähän siihen pitäisi laittaa. Ja se on hauska, kun se tulee väliin semmoisen hoivailuksen, että joo, hei tälleen, toi on hyvä idea. Mutta hänellä on selkeästi sisällä se sellainen pikkuyrittäjä kyllä kasvanut sinne. Hei, me ruvetaan olemaan aika lailla lopussa, mutta onko sinulla vielä jotain, mitä sä haluaisit tähän loppuun sanoa meidän kuulijoille? No ei muuta kuin rohkeasti yrittämään ja jos on yhtään mielessä, niin kannattaa ottaa selvää, kokeilla mahdollisimman laajasti kaikkia erilaisia vaihtoehtoja ja sitten kysy rohkeasti apua. Just näin. Yes. Me kiitetään. Kyllä, kiitoksia. Kiitos. Kenestä vaan voi tulla mitä vaan. Kyllä. Ja me jatketaan seuraavassa jaksossa sitten Väylällä podcastissa. Ja kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos. Kiitos.